Joo, tuossa jokunen kuukausi sitten, taisi olla viime vuoden puolella, niin yksi tuttava kävi tässä ja sanoi, että mettää kaadetaan tuosta nyt sitten. Ei tuolta, vaan tuollahan on tuo meidän tieliittymä, niin tätä meidän toiselta. Oho. Sivulta, niin tuollahan on sitten meidän mettää jonkun verran, mutta niin kuin tältä sivulta. Tältä sivulta kaadetaan sitten varmaan noita kuusia tuolta. Ja tämähän on nyt merkattukin. Joo, tossa käyty. Onko täällä joku, vai täällä on joku liikuntajuttukin, vaikka ei, kyllä tää on metsäyhtiön leima siinä. UPM. Niin. Tää on nyt ilmestynyt ihan sitten tänään näköjään. Tuoreet kengänjäljet siinä. Se on rajakivi on tässä. No niin, toi koivu on nyt sitten semmonen. Joo, kyllä se niinku kuuluu naapurille. Tässä on rajakivi ja tuolla kun toi mänty näkyy, niin toinen rajakivi on siellä, että toi koivu niinku on heidän. Se menee kans siitä sitten, kunhan eivät tönni rajakiveä kauheesti. Onkohan näissä kuusissa nyt sitten se tauti kans sitten. Mut kyllä siitä nyt sitten rupee lähtemään. Tonnekin on tullut sininen nauha. Siellä muutama kuusi kaatunutkin. Tuolla vähän kauempana siellä on aika moni kuusi ruvennut jo kuivumaan. Toi on nyt siis sitä naapurin mettää tuo tuossa ja tässä on meidän tonttia. Vaimo piti tulla sieltä, mutta mihin se jäi? Aha, täällä ei ole enää ihan hankikanto. Tuossa on rajakivi. Aasi on käytykin. Tarkastelemassa. Täällä. Sitten seuraava rajakivi on tuolla. Ne on tänään merkattu. Ne on tänään merkattu ja UPM-merkki. Mitä? Meneekö siinä jäljet edellä? Menee.
Onhan tuolla kuusia. Jonkun verran. Aika nuoria kyllä. Ei sit oo kuin parikymmentä vuotta, kun tää kaadettiin. Tässä oli iso kokousta. Aika paksu hanki vieläkin. Joo, tonne se menee. Tuolla on toi. Se menee tää kokonaan. Hetkinen. Meneehän se tonnekin. Ei sen sitten enää niin väliä. Elikkä tästä lähtee nyt sitten. Sitten tonnekin. Tontti loppuu tähän. Toi merkka ei ollut varmaan mielissään, kun mulla on tolpat täällä pystyssä. Puukepa, kun on laittanut vielä tuo. Nää kuuset lähtee tästä sitten. Vittu, sä et saa niitä mitään. Joo. Toi pois tuo, toi. Se on jäätynyt. Huhhuh. No se kyllä kiertää tämänkin. Sitten tuleekin aukeeta. Tää käy kuntoilusta. Se on jäätynyt. Sitten vaan 10 000 lasku. Jos ne tärvelee. Mitä asiaa tässä käy niin, että ne hinnoo tänne? Tonne päin ne kaataa. Huhhuh. Ajourat ottaa sitten ajoliin. Joo. Eihän ne tähän voi tulla, kun tää on meidän tuolla. Tossa on tota... entinen sähkölinja tossa. Mä otin tän nyt sit pois. Huhhuh. Mä luulin, että ei tää kuulu siihen, mutta näköjään kuulu. Ne vetää varmaan sit tonne asti. Meidän kuusi jää sitten ainoaks varmaan. Mä oon jo hommissa. Hei. Tässä ei olekaan lunta paljon enää. Mitä? No, nää yksi kaatuu kans. Saa nää. Kuinka menee pohjanuri? Karsiiko ne nää kaikki sitten? Eipä tässä paljon enää semmoista niinku nuorta puuta. Semmoista nuorta puuta paljon mitä enää olekaan. Vähän alkua tuolla.
tuli hassun näköistä sit, kun tää menee ihan... Tää on ihana vaan. Kas, Miir tulee sieltä. Tuu vaan. Silloin kauhean. Sitten rupee tuuli käymään tässäkin niin rupee. Joka suunnasta. Joo, toi on nyt suojannut meitä aika mukavasti tässä. Ei ole muuta kuin tuolta järveltä päin niin, on. Nyt tulee joka puolelta. Se on ihan sama mistä tuulee. Miirulle on omituista. Varmaan. Täytyy sitten tuulimylly rakentaa. Hei, niin. Semmonen iso. Tuu vaan Miir. Huomenna aamulla 5 aikaa. Se varmaan tota alkaa aika nopeasti, koska ne on nyt merkattu. No niin, jos katsoin, niin oli intuja pesintään. Tuo oli ihan kuinka päivä. Tuoltahan kaadettiin toi yksi pari hehtaarin tontti pari vuotta sitten. Sitten on noin myy sen halvalla. Kyllä se vissiin on, kun mä en ollut silloin aikana ihan varma, eiköhän ne nyt olla tohon se on laittanut. Sillä. Mutta et noi jää sit tohon. Sä oot paikannettu, että tuossa se on kyllä sitten, kun se on hautautunut se, ne rajakivet tonne. Mitenkäs nää sitten tästä? No sitä mä ei tarkoitu, niissä ei ole mitään merkitystä. Et nää varmaan jää sit tähän. Eiks se vähän tyhmää oo? No ihan hyvä, et ne jää näkösuojaksi. Eikä siellä siinä saa mitään merkitystä. No ei todellakaan oo mitään. Jää tämä meidän oma mettikkö tähän sitten enää. Mut siinä on se hyvä puoli, että me oma mettä rupee sitten kasvaa vähän nopeemmin. Meitä kuluttaa sitä vähän. Tässä on nyt muutamia, kun joutuu kaatamaan tuo. Tänä monta, nythän meidän tarvitse kaata kovinkaan ei. Montaa puuta, kun tosin tuossa on niitä kaatuneita jo niin muutenkin. Kuolleita, niin ne kun ottaa pois, niin meillä on ensi talven puut on jo siinä. Visertää jo. Mitä tässä on meidän kuusi kunnissa? No niin, nyt tulee taas vähän. Tuossa on niin hemmetitty luna. Siitä on joka paikassa. Tuohon kun menee koivulle, niin siitä on jo. Se loppui siihen. Tästä oli kans tarkoitus toi koivu kaataa pois. Mutta täytyy toi... Toi reunimmainen tuossa. Hommata se kaatotuki. Se on niin paljon kallellaan tonne. Saa mun kengät ja lumet ja... Ai niin, tässä on liukas. Vähän käyrylle. Joo. Se oli, se, osa. Se oli siinä se metsäkatselmus. Oliko se niin tosiaan. Niitä omia puita ei tarvitse nyt kaataa juuri mitään. Miiru. Tuutko sä tänne vai meneekö sä tonne?
Joo. Kyllä meillä puita silleen on, vaikka näyttää, että nyt niin kauheasti on, mutta kyllä meidän tarpeeksi, meidän elinvuosiin nähden, mitä meillä on jäljellä, niin riittää ihan hyvin. Jaha, minkä se kattimia.